No niin, Joonas Korhonen. Itse pelasit kahta pelimuotoa, kaksin peliä ja sekanelin peliä. Niin kerro vähän fiilikset joukkueessa ennen kuin matsi lähti käyntiin. No ehkä sellaista pientä hermostuneisuutta oli, koska tiedettiin, että ne on kyllä kovia noissa naisten peleissä, mutta sitten meillä on kyllä hyvä chanssi voittaa singeli, miestä tupla ja mixti. Ja sitten loppujen lopuksi voitettiinkin onneksi. Miten lähti miesten kaksin peli käyntiin? No eka erä oli ihan hyvä, mutta sitten tokassa vastusta alkoi pelaa vähän paremmin ja oma liike ja lyönnit oli aika heikkoisia 11 taukoa asti. Mutta sitten 11 tauon jälkeen sai vähän kiinni pelistä taas ja sitten pystyi voittamaan niukasti se toisen. No mitä sitten sekanelin peli Jennin kanssa tilanteessa 2-2? Kävikö mielessä jo, että tässäkö tää on? No ei nyt ihan käynyt vieras toi, mutta kyllä siitä ehkä vähän oli paineet ennen peliä, kun tiesi, että 2-2 peli. Mutta pelattiin ihan hyvin ja sitten loput voitettiin kahdessa erässä. Mikä oli ratkaisu voittoon siinä viimeisessä sekanelin pelissä? Jenni alkoi pelaa tosi hyvin verkolla ja itse pääsi vähän aktiivisemmin pelasin ja siitä kautta kääntyi meille. Näytti siltä, että hallissa taas vähän tuuli enemmän lopussa. Oliko siitä harmia? Joo, ne pisti siinä pallottelussa armottoman tuulen käyntiin. Niin kyllä se aluksi oli tosi vaikea. Me onneksi aloitettiin siinä paremmalla puolella, missä ei tuuli niin paljon. Tokasena se oli vähän vaikea se alus sen tuulen kanssa, mutta sitten kyllä siellä tottu, kun oli tosi tarkkaavainen vaan. Niin kävikö siinä niin, että tuli yksi hutilyöntikin? Yksi huti tuli eka uralle, toivottavasti viikakäynnissä. Joukkueen tiedottajien ja henkilöiden mukaan Turkki olisi huomenna vastassa. Mitä sä oot mieltä Turkin pelistä? En ole hirveästi seurannut Turkkiin, mutta yleensä Turkki on ollut ainakin ihan hyvä ja varmaan tulee tiukka. Kyllä me voitetaan.